Saanan äiti soitti illalla ja Maija sanoi sitten yön tapahtumista. Se tietää kyllä, että on aloitettu antibiootit ja että maha on tommonen. Se oli illalla silloinkin harmahtava semmonen, mutta sitten yöllä se oli semmonen tosi humalevärinen. Ei niissä nyt mitään ihan ihmeellistä. No edelleenkin se on matala se tulehdusarvo, että ei se ainakaan se tulehdusarvo nyt niin kuin ole mitenkään ongelma napselmahassa. Niin, olisiko se nyt sitten jotenkin ärtynyt muuten sitten, että siitä niin kuin... No hetkittäin unohtaa, mitenkä pienitoitit oikeasti on. Aina palautuu maan pinnalle, kun tulee jotain ongelmaa. Niin. Hei Saana. Huomenta. Tää on edelleen tää vaippa sulle tonne kainaloihin asti. Ei se haittaa. Pääset iskenkaan. Joo. Sitten mennään. Siläytys niitä. Oliko ihana paikka, oliko? Katsotaan, nyt hän on vähän voidaan ihan laittaa hänet ja siihen makuuleen hetkeksi aikaan. Sitten niin otat just, just sillä kädellä sieltä. Noin, miltä se tuntuisi? Joo, se on hyvä. Aika menee hienosti. Aha. Kerro Heisille kaikkia juttuja. Noin. Joo. Pussi kylvetään. Se vähän haastaa se. Jaa.
960. 920 vai? Se on aika paljon. Katsotaan vielä uudestaan. Se oli 885. Joo. 45. Niin, ei kyllä sille ainakaan näytä, että olisi mitenkään nyt niin paljon tullut, mutta katsotaan vielä. Se on se. Se on se. 35 grammaa. Niin. No niin kuin lyhyellä matkalla.